No niin, ollaan muuttamassa Darwinin tästä Octagon pikkumajatalo tässä ja sitten saa ravintola tämä Octagoni, niin oltiin pari viikkoa tässä. Tämä on tosi turvallinen ja täällä Erkon. Ei lapset lääkäy tänne kuumuuteen, pienet lapset, niin ja tämä on myös keskustelta paikka, niin ja lisäksi kaverialennukset ja ympäri vuorokautta ravintola auki siinä ja kaikki vedet ja tämmöiset kuuluu, niin se oli hyvä, mutta liian kallis meille, niin me muutetaan Darwinin nyt tällä meidän pikku wagonilla. Ja tämä tosiaan tämä vuokra onkin 160€ kuussa, ei 660€, niin kuin sanoin viime videolla vahingossa. Tänne mahtuu meidän kaikki tavarat. Ja lapsekin mahtunut taakse, uskokaa tai älkää. Okei, okay, babe. Joo, kaikki mahtuu sinne vielä. Aisakin menee tuolta. Ei muuta kuin menot. Täällä on ihan hyvä aurinkoinen päivä. Ei ole sadetta. Pikkusen liian kuuma vielä, mutta kyllä se tässä alkaa viilenemään. Tuolla sadetta kohta taas ensi kuussa ainakin. No, päästiin tänne Darwiniin ja käytiin katsoa se kämppä äsken. Tää se oli erittäin hyvä, semmoinen tukeva talo. Ja koko hörskä olisi kaksikerroksinen talon vuokrattavana 50 000 pesoa kuussa, eli $1000. Se on entinen korealainen dive centeri. Niin silleen, siinä mielessä, jos haluaa tehdä sukelluskeskuksen tänne Darwiniin, niin voi vuokrata koko höskä ja sitten majoittaa niitä sukeltajia siinä. Mutta tuli niin nälkä, niin tultiin tähän Caesars Placeen, missä on käynyt monta kertaa. Ja joo. Bokari Sweat. Tää on kunnon janojuoma tähän tropiikkiin. Kummustakaan, babe? Okay, yeah, happy with the new place? Yes, it's very big, but it's scary. Scary? Too big house? It's too big house. Yeah, but now we have our own kitchen, own fridge. Yes. Gazoo, own room with split aircon. Yes. Nice. I'm very happy. Yeah. Niin, tämä on tämä uusi paikka, niin tuossa local-ravintolan takana, Darwinin keskustassa. Niin, se on meidän vanhan paikan vieressä, mistä on videoitakin niin tästä Darwinista, mun vanhasta talosta. Niin kaverikin kysyi, että missä mun kaksi lastenhoitajaa onko. Toinen oli Miss Darwin ja toinen oli Flora Miss Serkku, niin asui meidän talossa 3-4 kuukautta. Ja kaverit kysyi, että missä ne on sille, että sun nämä nätit lastenhoitajat, niin sitten tiesi aina, että toinen on tuolla Puravilla resortissa tarjoilijana. Ja sitten toista en tiennyt, niin nyt sain tietää, että tämä uusi talo, mihin muutettiin tämä kaksikerroksinen $1000 kuussa. Me maksetaan vain yhdestä huoneesta, niin se on vain niin parista euroa, mutta niin, hän omistaa koko talo. Tämä Florami sijoitui lähtemään sieltä meidän lastenhoitajan pestistä, koska hänen täti oli sairas, se entinen talonomistaja, ja sitten me tarvii lastenhoitaja. Niin, joten tämä Darwin, tämmöinen pieni kaupunki, niin täällä on hyvä ihmisille. Jos on hyvä ihmisille, niin se hyvä tulee takas. Vähän niin kuin karmallakin, jos haluaa uskoa siihen, mutta kyllä se käytännössä toimii näin. Niin. Octagonissa on tarjoilijana tämä Floramin kaveri taas, Lisa. Niin Lisa sai tietää meidän ongelmasta, tarvii halvemman paikan, niin sitten Lisan äiti on managerina tuossa pienessä majatalossa, mihin muutetaan nyt, jonka omistaa meidän entinen lastenhoitaja Florami. Koska sen täti kuoli, kun se joutui lähteä meiltä hoitamaan tätiä ja tädin lapsia, niin täti menehtyi ja sitten se tädin ulkomaalainen aviomies menehtyi myös. Ja Florami peri tämän talon sekä lapset. Niin siellä on kaksostytöt sitten hoidettavana tällä nuorella tytöllä, 20-vuotiaalla. Ja hän opiskelee sairaanhoitajaksi myös. Mutta isossa talossa on isot kulut, niin hän on muuttanut sitä majataloksi. Se on entinen korealainen dive resort. Mutta nyt se on majatalo. Ja nyt me muutetaan se ensimmäisenä vuokralaisena. Täällä Filippiinillä on yleensä muovituolit kaikkialla. Niin tohon kun istuu iso mies, niin se uppoaa niin aika syvälle tonne. Niin kolme päällekkäin. Tuo on hyvä korkeus. Ja ilman kanaa ei ole elämää Filippiinillä, joten priteerattua kanaa. Ja hyvät merinäköalat siellä. Apusaari tuolla. Tosiaan tällainen tää resortti. 3 kerroksessa tulla kämppiä. Viimeksi oltiin ylimmässä kerroksessa, niin
isompi huone oli ja pari tonnia yö tuo hienompi huone siellä. Ja sitten voi vuokrata näitä päiväkäyttöön, näitä, miksi ne kutsuu mökeiksi, cottages. No. Kato, $10 päivä. Ja tällainen simppeli, hyvä, edullinen myös. Joo, tuo Arjana pelkäs vielä alkupäivästä kissuja ja aikaisemmin, mutta mä näytin sille, että heitä vähän hiekkaa tai potkasen niitä, niin tuo kissa on piiloutu tuonne puskien sekaan. Joo. Ei no kissat täällä niin ole hyvästä lapsille, kun niillä saattaa olla vaikka mitään tauteja. Pahimmassa tapauksessa rabies. Niin tuolla Arjana pitää puolesta. Are you there? No, no. Why? Why are you there? You're hiding from Ariana, baby? Hei, Niko, Niko. Sinne lähti katti, no niin. Me ollaan eläinrakkaita, mutta täällä kakkosasiassa pitää olla tosi tarkkana, että nämä ei tule. Lähde lapsia nämä edukat. Varsinkaan, kun ei tiedä, kun on rokotettu vai. Kyllä tää on mun lempiranta täällä Filippiinillä tai Darwini. Vaikka tää on silleen suosittu, ei mikään porakaan kuitenkaan, niin täällä ei ole paljon ihmisiä. Hyvät koraalit on tuolla. Melkein joka paikassa, varsin tuolla oikealla. Täällä on mukava iso ilta, tosi suosittu ulkomaalaisten keskuudessa tässä Seasons-peleissä. Näillä on toisinaan ehkä kerran kuussa tämmöiset isot bileet tässä, mitä ne tuolla vaan tähän. Ja tää se ihan täynnä populaa silloin. Babe, how is your beer? Tai tämä itse asiassa maistuu ihan tää siirreitä tuo. Tuommoinen San Miguel Apple. Ei siinä kuin 3% alkoholia tai 2,5%. Oltu sä Darwinin keskustassa ja no lapset sai tuolla Staffilta niin parit ilmapallot, niin kova meno. Tämän jälkeen on niin väsyneitä, että saa aisa sitten rauhaa. Rauhaa meidän uudessa paikassa sitten nukkumassa ne lapset. Täällä oli vesipoikki, kun tytöt uudet täällä. Putki vuotaa, mutta ei tämä putki vuoda, kun vessa oli vaan jumis. Ja nostaa tuo juttu tuosta, niin täyttyy vielä ja sitten se tässä kunnossa. Mutta joo, oot sä uudessa asunnossa. Yläkerrassa. Tässä on meidän huone, mutta nyt lapset nukkuu siinä ja sitten se on vähän sotkunen. Niin. Ulkomaalaisen rakennettava talo. Ja kaksi muuta huonetta vuokralla, 10 tonni kuussa. Tai 11 tonnia, se on niinku alle parista euroa ilmastoinnilla sähkösisältöä hintaa. Lampatta, onko tää auki? Joo, tämmösen huoneet. Tää on entinen korealainen sukelluskeskus. Vedenpaineista ja punavesitornikin on tässä ja oma yksityinen. Joo. Mä tykkään näissä huoneista. Ne itse asiassa on aika kivan näköisiä. Ja tilaavia. Ei. Aika samanlaisia. Sitten alakerrassa on yhteinen keittiö ja jääkaappi. Eikä täällä ketään muita nyt, niin se on pelkästään meille sitten. Johas. Mitähän tästä pääsee? No voihan vitsi. Näin. Eli käyttää tuota älyvoimaa. Voi voi voi. Oosutere Pekka kumarkaatsi. Voi ja hemmet. No niin, aukeaa.
Vähän tiukka vaan tuo ovi. No niin. Kun on jykevä betonitalo, ettei hurrikaanikaan kaada tämmöstä. Tää on ollut siellä monta kymmentä vuotta. Joo, parveke. Illaistujaisiin. Tervetuloa vaan tänne vaikka vai elämään Filippilän Timo, että voin parantaa maailmaa tässä, tai Tatu. Ja taas täällä onkin Filippinen. Niin tää entinen sukelluskeskus, niin tuossa on sukelluskamojen nuo pesupisteet suolaveesta ja varasto siihen, niin mä ajattelin tuomaan omat kamat tänne kaverin baarin varastosta. Joo, kello 6 aamulla, niin aurinko noussut justiinsa. Ja kalterit ja sitten on vielä tuo portti, niin tosi turvallinen paikka. Tämä on aika löytö itse asiassa, että huhuja. Niin, tällainen koti meillä nyt muutettiin tähän edullisempi ja parempi. Joka puolin parempi ja edullisempi. Niin. Ja tien tulevaisuudessa asti, kun tuun takaisin sitä ovelin niin palavanilta. Niin, onpahan tämmöinen paikka, missä luultavasti on tilaa ja joustavat vuokraehdot ja vähän niin kuin semmoisia tuttavia omistava paikka, niin kuin sanoin aikaisemmin, että entinen lapsenvahti tämä talo omistaa. Niko, entinen näni. Näin se maailma muuttuu. Tässä talossa on yläkerrassa ja portaassa niin käsin tehty parkettilattia. Aikamoinen luksus. Tavallaan nykypäivän maailmassa, Suomessakin. Tosi jykevä lattia. Niin mun pamputalossa tuolla Darwinissa, niin siinä oli lattia niin huonoa semmoista vanerilevyä, että hyvätti jalka mennä läpi siitä. Ja heti aamusta niin kävin tuossa Iiterissä syömässä neljän Pekkaa, niin halapaa syöpä. Riisiähän nämä syöpää asiassa. Tuli tähän Grace Resortiin taas. Siis Caesars Place, niin just siis. Suosittelen edelleen. Tätä myymälä ja ruuat voi tilata tosta. Ja hello, good morning. And tässä on tullut tehtyä työpäivä monesti, kun oli CGI:llä ja asuin tässä huoneessa silloin. Mutta joo, nyt on aamu 7 aamulla, niin on viileä vielä, niin tultiin uimaan lasten kanssa. Aika hyvin pitänyt huolta noista ilmapalloista, kun nämä eilisillan ravintolassa saivat, niin yö yli kesti ja vieläkin mukana. Rakkaat ilmapallot. No niin, päivä kääntyy illaksi, niin lähtään tuossa ostamaan ensimmäistä kertaa ehkäpä melkein 2 vuoteen niin menen tänne ruokaostoksiin. No, sehän hoituu kännykällä tietenkin, mutta ne ei tänne ihan Darwinin asti toimita sieltä tavaratalosta, niin supermarketista. Ne pitää mennä tuonne Dumaketeen istumaan ravintelia. Klikkailla kännykästä nuo tuotteet ja sitten parilla eurolla niin toimittaa, missä tahansa onkin se Dumaketeen City-alueella. Ja mukava päästä taas kokkailemaan. Ei muuta kuin kiitos, että minä olen katsellut sarankertaa. Moro!